Harkitsetko, miten pihatoimiston lisääminen kotiisi voisi nostaa kiinteistösi arvoa? Tässä on mitä sinun on hyvä tietää. Viime vuosien aikana hybridityö on muuttanut tapamme elää, ja tämä muutos on lisännyt huomattavasti kysyntää erillisille pihatyötiloille. Mitä tämä sitten tarkoittaa kotisi arvon kannalta? Asunnon omistajat näkevät merkittävää arvonnousua erityisesti silloin, kun piharakennus on hyvin eristetty, täysin sähköstetty ja viimeistelty ammattilaistasoisesti. Tuotto riippuu rakennuksen laadusta, siitä kuinka paljon pihatilaa säilytät, sekä siitä etsivätkö alueesi ostajat aktiivisesti kotitoistoratkaisuja. Keskustele paikallisten kiinteistövälittäjien kanssa, vertaile myynti-ilmoituksia ja tarkista, kuinka monessa lähialueessa kiinteistössä on jo piharakennus. Mutta tässä on todellinen etu. Vaikka numerot vaihtelevat, elämäntyylin parannus on kiistaton. Rauhallinen, kauniisti suunniteltu työtila vain muutaman askeleen päässä takapihaltasi. Jos haluat rakentaa pitkäikäisen ja korkealaatuisen pihatoimiston, tutustu pohjoismaisesta kuusesta valmistettuihin piharakennuksiimme, jotka on suunniteltu mukavuutta, kestävyyttä ja todellista tuottoa varten.